Hei, siinä rappusilla on yksi. Joo. Autin siinä rappusilla. Taas on reku äijä. Valoissa on. Oi, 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 olisiko tuo vika? En ole ihan varma. Vedä valoihin se sitten. Mä käkkiä pois, se ei mene tuo... Tää tulee! Nyt reku pois, reku pois! Ei vittu, se löi kuukkala takkalti. Ai vittu se, että... Miten se pystyy ottaa sut puukalla? Ei ihan lappu. Ei, se oli vaan